pärjää. Lotta, teetkö sä polttopuita? No yleensä nyt on talvi ja tähän saa kylmää. Mun täytyy vaan istua hetkeksi. Se oli pelottavaa. Niinpä. Mä menen tänne vessaan. Hui, mikä se oli? Apua. Ei, no ei tuolla enää ole sitä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Tuossa oli joku tyyppi, joka kulisutteli niinku tätä silleen tälleen näin. Niin oli joku semmonen tyyppi. Käydään kattoo, jos se olisi jossain tuolla lähistöllä. Joo. Tussakin Jamin mukaan. Löysitkö? Okei. Tää muistuttaa tutulta. Eikö sillä tytöllä ollut tommonen takki? Muistaaksä silloin, Jami, kun pari vuotta sitten se yksi tyttö ja hevonen kuoli siinä auto-onnettomuudessa? Sillähän oli tommonen Eikö takki. sillä ollut tämmönen takki päällä, kun se kuoli? Joo. Pamaus. Kuulitteko te? Tuolta kauempaa kuin lukumahdus. Mikä se oli? Apua! Mua alkaa kohta ihan oikeesti pelottaa, että tää kummittelee. Niin. Oikeesti. Lotta! Ehkä olisi parasta hakea ne hevoset sisään. Mä menen tonne mettään vähän kattelee. Ei, et tuu mukaan. Laita sä vaikka ruokaa meille sillä aikaa. Se hepoinen ruokaa, mä odotan meitä. Kai sä mut muistat. Mä jätän teidät rauhaan. Mä tuun näkyväksi ja jos te annatte mulle niitä tunteja, mitä mä en silloin saanut, mä jätän teidät rauhaan. Muuten. Arvatkaa mitä? Mä näin sen tuolla metsässä sen kuolleen tytön. Se sanoi mulle, että jos me annetaan sille tunteja, se tulee näkyväksi, jos me annetaan sille tunteja. Ja sitten se jättää meidät rauhaan. Tai me täytyy antaa sulle tunteja. Okei. Mä menen sanoa sille tonne mettään, että me annetaan tunteja sille. Joo. Hei, mikä sen tytön nimi oli, joka kuoli? Oliko se Elisa? Oli kai. Okei. Elisa! Kyllä me suostutaan antaa sulle niitä tunteja. Selvä. Milloinkohan se Elisa oikein sitten tulee? En mä tiedä, mutta tiesit, että ton Seran, niin sen pitäisi synnyttää huomenna. Wow. Ja me käytiin ultrasen kanssa, niin siitä tulee poika siitä varsasta. Se on se. Musta tuntuu, että Sera pitäisi eristää, koska se saattaa synnyttää minä hetkellä hyvänsä. Niin ei se ole kiva noille muille, jos se yhtäkkiä rupeaa synnyttää, että on hirveä ahtaa. No niin. Kun ne kaikki on tässä Mä voisin viedä sen. No vie se jonnekin. No vie se vaikka tonne viiniköyänsaidan. Ja tonne sinne varsakaan sinne sinne varsalle. Hei. Olkaa katso, Sera on synnyttänyt. Että se on synnyttänyt. No se on ainakin ihan ilmiselvä orivarsa. Sen nimeksi tulee Nipsu, koska se näyttää mun mielestä ihan muumien Nipsulta. Mitä luulet? No se on ihan hyvä nimi. Sillä on varmaan kaikki muumit Laaksossakin. Niin sit se voi kutsua Nipaksi. Niin.
Me käydään syömässä, niin oota sä täällä. Joo. Ajattelin, että mä voisin ehkä pestä sen vaaran. Mitä ihmettä, missä se on? En mä tiedä. Kaikki muut on paitsi Nita. Nita! Elisa! Elisa! Ei oo todellista. Se vei ne. Meidät. Meidän on pakko lähteä sen perään. Joo, Jami, mä luotan suhun, että sä pysyt täällä ja odotat, jos se tulee takas tänne. Ja sun on pakko yrittää saada ne hevoset siltä pois, jos se tulee tänne. Se saattaa tulla tänne, mutta oo varalta keppi kädessä koko ajan. No niin, mun täytyy ottaa nopeasti tää maliin. Joko pitää tehdä täältä omaa keppiä. No niin, valmistellaan nämä mahdollisimman nopeasti. Pärjääköhän pandakaan yksin? Hei, katso! Siellä on se varsa. Oi pientä. Nipsu on täällä. Se on kiinni. Mitä sinä täällä teet? Anna meille hevosemme takaisin. Mä lähden Nipsu ja Malinin kanssa jo edeltä pois. Yritä sä saada niitä takaisin. Joo. Nita! Minne se hirviö hävisi? Tule katsomaan! Tässä on hautakivi. Siinä lukee Elisa Wikstedt. Syntyi 1995, kuoli 2011. 2 vuotta sitten. Niin. Onneksi me saamme Nitan takaisin. Ja Nipsun tietenkin. Niin. Sera ei olisi pärjännyt koskaan ilman Nipsua. Tuossa lukee. Jos rikotte tämän haudan, niin sieluni palaa vaeltamaan. Onneksi emme ole niin typerättäjä. Niin. Se on paras, että tää yhdessä. Oletko sinä, Jami? Perässä.